Helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 8.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 8.3.2018 tilaajille sukellusvenemurhasta epäilty Peter Madsen kertoi oikeudessa oman versionsa illan tapahtumista. Madsenin lähettämissä tekstiviesteissä hyytävä yhteysvallin kohtaloon. 8.3.2018 HS vietti päivän asunnottomien päiväkeskuksessa ja sai kuulla, missä on asunnottomien helvetin esikartano. Yli puolet suomalaisista ei juuri välitä asunnottomista, kertoo tutkimus. 8.3.2018 Sipilää opastanut professori vertaa sote-uudistusta väärinpäin pyörivään sirkkeliin. Kaikki meni metsään, kun keskusta ja kokoomus tekivät historiallisen kompromissin. Hän sanoo 8.3.2018 raaasta sukellusvenemurhasta epäillyn Peter Madsenin oikeudenkäynti alkaa tänään Tanskassa. Käsitys illan tapahtumista on muuttunut yhä synkemmäksi. 8.3.2018 vuoden lehtikuva on hätkähdyttävä otos lähestukehtuneelta näyttävästä riekosta. Viime vuoden parhaissa valokuvissa yhteen hetkeen tiivistyy jotain paljon suurempaa. 8.3.2018 nyt.fi. Puhetta totteleva ohjelma alkoi pelotella ihmisiä. Kehotin Alexaa sammuttamaan herätyksen. Kehottaessani toista kertaa se vastasi hyytävällä naurulla. 8.3.2018 Serbian ja Kosovon riita on alentanut sähkövirran taajuutta ennen näkemättömällä tavalla. Seurauksena kellot ovat jätättäneet ympäri Eurooppaa. 8.3.2018 naisten osuus HS:n jutuissa on kolmannes ja se on liian vähän, sitoudumme edistämään tasa-arvoa, laskuri kertoo HS:n tilanteen reaaliajassa. 8.3.2018 näytä lisää myytti Volgan mutkasta on harha. HS:n erikoisartikkeli kertoo, keitä me suomalaiset oikeasti olemme. 3.3.2018 musiikinopettaja ahdisteli oppilaitaan ja harjoitti osan kanssa seksiä. Yksi uhreista oli pop-tähti Mira Luoti, ja nyt hän ja muut entiset oppilaat kertovat, mitä turkulaisessa koulussa tapahtui. 3.3.2018 tilaajille Lapanen paljasti kohdan, jossa jää oli pettänyt Rasmus Räsäsen alta. Löytöpaikalla ollut vanhempi merivartija näki, että siitä on joku mennyt läpi. 5.3.2018 nyt.fi. Aikuiset kiinnittävät tanhupallossa huomion aivan väärin asioihin, mutta lapset rakastavat hahmoa. Nyt Kiti Kokkonen kertoo, miten syntyi uusi putoussuosikki. 2.3.2018 poliisi lopetti Lauttasaaresta kadonneen 18-vuotiaan Rasmus Räsäsen etsin tuloksettomina. Tällä tietoa etsintöjä ei tässä mittakaavassa jatketa. 3.3.2018 mitä tehdä, jos auton ovet eivät aukea eikä se käynnisty kaukoohjainavaimella. Moni soittaa tiepalveluun, vaikka ratkaisu löytyisi hansikaslokerosta. 5.3.2018 kommentti. Saara Aalto voitti itsensä kilpailussa, joka ei ollut kilpailu, ja onnistui silti häviämään. 3.3.2018 suomalaislääkärit kehittivät vitutusindeksi ja huomasivat, mitä enemmän ketuttaa, sitä lyhyempi elinajan odote. Katso harmittavatko sinua samat asiat kuin muita. 5.3.2018 helsinkiläisen Emmi Paunosen Ikea-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko-astiasto tuhoutui. Kuka korvaa vahingon? 8.3.2018 kolumni. Turha sössöttää, lastentarhanopettajien palkoista on olemassa herrasmiessopimus. 2300 euroa kuussa maailman tärkeimmästä työstä. 6.3.2018 näytä lisää.